Tervetuloa seuraavan jakson pariin. Tässä jaksossa me huolletaan E92, vaihdetaan sinne uudet moottoriöljyt, öljysuodatin, peräöljyt, jäähdytysnesteet. Mä mietin eka, että me oltaisiin vaihdettu myös jarrunesteet, mutta tehdään se sitten myöhemmässä jaksossa, kun me maalataan nuo jarrusatulat, niin se tulee sitten siinä samalla sitten se ilmaus. Aloitellaan siitä, että laitetaan akku kiinni, herätellään autoa pikkasen, siirretään sitä tähän, vaihdetaan siihen toiset renkaat alle ja ei kai siinä muuta, aletaan ruuvaamaan. Nyt olisi renkaat kiinni. Pyöritellään pikkasen moottoria niin kuin käynnistetään. Annetaan auto käydä lämpimäksi tässä. Alright. Sitten voitaisiin alkaa huoltamaan. Vaihdetaan ekana moottoriöljyt. Täällä on meillä uusi suodati ja öljyt löytyy siitä. Otetaan eka vanhat pihalle. Ja aina sama. Aina kädet paskas. Laitetaan suodati irti. 36 millinen. Oppaa! Pikkusotkut. Pumpataan tosta. Pumpataan täältä suodatin sydämistä nää vanhat. Mä otin pukit pois tuolta ja lasken autoa vähän enemmän, niin saadaan kaikki loputkin öljyt pois. Laitetaan tänne pikkasen öljyä, eikä pre-luubataan se. Alright, seuraavaksi vaihdetaan jäähdytinnesteet. Otetaan vanhat pihalle. Tuossa on semmoinen suoja, minkä poistetaan. Ne on mun mielestä 10 ja 8. Otetaan kuinka paljon tulee likaa naamaa. Hopsaa! Hopsan heitsan! Alright. Viimeisenä vaihdellaan peränöljyt ja sinne menee 1,5 litraa tätä 75V 140 Castrolli. Sitten laitetaan sinne 4,6% Limited Slip lisäaine. Bemari käyttää alkuperäisesti sitä 4,6%. Se tarkoittaa sitä, että laitetaan yhteensä 69 milliä tätä näitten sekaan. Mä otan 500 milliä tästä toiseen astiaan. Mä laitan 69 milliä sekoitettuna näihin kahteen, että se tulee tasaisesti. Sekoitellaan eikä nää ja sen jälkeen nostetaan perää pikkasen ilman, että saadaan öljyt veke. Alright, nyt toisessa astiassa tuolla 500 milliä. Tässä on 500 ja tuossa on 1 litra. Ja käytetään tämmöistä ruiskua tähän. Alright, nyt on peräöljyt valmiit. Sekoitellaan vaan loppuun ja nostetaan auto perästä. Sitten tässä on 2 tulppaa, mitkä menee tänne
Laitetaan tuo alempi tulppa eka ja sitten siitä ylemmästä täytetään. Ja täytetään niin kauan kunnes sitä peräöljyä alkaa tippua sieltä ylemmästä. Alright, nyt siellä on uudet peräöljyt. Sitten viimeiseksi vielä ilmataan toi jäähdytysnestejärjestelmä ja lisätään öljyä, jos tarpeellista. Tehdään siten, että laitetaan auto käyntiin. Nyt mä täytin sen silleen, että se on tuohon täyteen asti. Sitten avattiin toi ilmausruuvi ja sitten lisätään jäähdytinnestet sitä mukaan, mitä sinne menee. Laitetaan lämmöt täysille ja puhallin pienimmälle. Alright, käytettiin auto lämpimäksi. Öljyä ei tarvinnut lisätä. Jäähdytinesteitä annetaan se nyt 5 minuuttia olla ja sitten nostetaan korkkia ja lisätään jos tarpeellista. Nyt on E92 huollettu. Vaihdetaan siihen vielä ilmansuodatin ja raitisilmasuodattimet tässä samassa jaksossa, missä laitetaan nuo uudet jarrunesteet. Tää jakso olisi tässä. Mä kiitän paljon katsomisesta. Laita kanava tilaukseen, jos haluat seurata tätä projektia ja tulevia projekteja. Kiitos kun katsoit tänne asti. Me nähdään ensi jaksossa.